Kestäähän tämä lumiukko koko talven? Ei näihin Suomessa ei enää luottaa voi. Mutta mennään juomaan kaakao. Ja viimeistellään tää sitten. Kyllä tämä siihen saakka kestää. Ai. Missä lumiukko on? Hiljaa, sut on adoptoitu. Miss mä oon? Kuka mä oon? Eiku, kyllä sen tiedän, mä niin sekas jo. Taikanarua! En pääse irti! Kuka tämän teki? Ei tunnu mistä riepujepu jöltä, mutta silti paskatyyppi. Ei helvetissä! En oo suostumassa tähän! Mihin helvetti, mihin mä astuin? Mun tapataan uudemman kerran ja tuoda tämmöseen likaseen paskapaikkaan! Ja... Joo! En oo menossa tohon halpaa! Mä oon niin monta kertaa kuljetettu! En oo mennyt aikana! Tää on se viimeinen, mihin pukki lankeaa! Kuiteskin! Viisi kertaa! Pukki on suostunut tähän syövään! Pukki ei ole vastaamassa yhteenkään teidän perseelle ja kysymykseen enää! Älkää nyt mitään aikaa tossa esittääkö mitä helvettiä! Tuona aikana ei voi jättää tämän videon kommenttiosuuteen kysymystä! Ei ole mitään sääntöjä, sillä Puki ei ole vastaamassa mihinkään tänne kysymykseen! Turhaan tuohon tuodaan mitään tekstiä! Mikään lahjonta tai uhkaus ei riitä! Älkää. Älkää tehkö tätä! Minun ainoa iloni on tuoda teille kilteille ihmisille iloa. Ja te, tai sinä tai kuka, kehtaatkin käyttää tuota pukkia vastaan. No, kai tää on tehtävä. Pedetään sitten. Mutta te kaikki kiltyt ihmiset. Tämä on nyt tärkeää. Ihan helvetin tärkeää. Lähtekää Pukille kilttejä ja järkeviä kysymyksiä. Pukki pyytää. Tällä tavoin saamme kaikki ne kurjat ja tuhmat kysymykset haudattua näiden kilttien ja hyvien kysymyksien alle. Silloin kaikki voittaisivat. Me voittaisimme sen, joka Pukin on nyt tänne napannut jälleen kerran. Eikö se olisi kivaa? Yhdessä me voittaisimme. Jee. Yeah. Pukki alkaa sitten valitettavasti valmistautumaan tähän henkisesti. Mutta kyllä Pukki tietää, että ei tämmöstä maailman ihmettä tapahdu tässä universumissa. Joten... Ai tähän tulikin outro! Hei kaikki lapset! Älkää kattoko mitään, mitä tässä suositellaan! Mr. Jepujepuje on ihan paska! Ei tee mitään hauskaa! Tässä vaan sponsoroi Pukin nappaajan videota! No joo! Hei kaikille teille kilteille lapsille! Ja te tuhmat! Voitte painua sinne, missä pippuri kasvaa! Joo! Eli perser!